Lämäri, ranne, kämmenrystyharhautus. Tämän vuosisadan ajan käytetyt maalintekotavat ovat saaneet rinnalleen liudan uusia, nokkelia tapoja tehdä maali. Uusi sukupolvi on tuonut tullessaan pihapeleistä tutut kikat ja ilmaveivit. NHL:n ensimmäinen ilmaveivi nähtiin vasta vuonna 2019. Andrei Svechnikov rikkoi jään ja sen jälkeen maali on veivattu yhteensä 8 kertaa. Viime aikoina on katsojien silmiin myös tarttunut nolla- tai miinuskulmasta lauottuja maaleja. Tarkat laukaukset maalivahdin korvan viereen tai selän kautta tehdyt maalit ovat lähes mahdottomia torjua. Myös hyökkäjän lähestyessä maalia lapa ulkopuolella moni katsoja ja maalivahti odottaa näkevänsä käännön rystypuolelle maalin edessä. Mutta näin ei aina tapahdu. Maila vie kiekon jalkojen välistä takaisin etutolpalle ja punalamppua voidaankin jo alkaa sytyttelemään. Perinteinen rannelaukaus on tämän päivän maalivahdeille helposti luettavissa ja näin ollen nykypäivän maalintekijät ovatkin luoneet siihen maalivahtia vaikeuttavan elementin. Laukaus ei lähdekään suoralla liikkeellä, vaan ennen irroitusta kiekko siirretään uuteen lähtöpaikkaan ja maalivahti joutuu aloittamaan reagoinnin uudestaan. Tästä upeita esimerkkejä ovat tarjonneet viime kesän ykkösvaraus Connor Bedard ja maalipörssin ykkösmies Auston Matthews. Kuinkas vielä maalivahdin voisi yllättää? No näin. Kiekko yllättäen liikkeelle kulmasta ja jäätä nuollen. Etutolppa on tukittu, mutta jalkojen välistä löytyykin yllättävä rakonen. Niin, tapoja maalinteko on monia. Tässäkin studiossa on puhuttu paljon kissahiirileikistä. Ja nyt me pureudutaan näihin maaleihin, mitä isketään vaikka nollakulmasta tai lähes nollakulmasta veskarin maskin kautta sisään. Mistä siinä on kyse? Miksi lyökkäät lähtee hakemaan tuolta pienestä kulmasta sinne yläpömpeliin laukausta? No just hyvä alustus. Jääkiekko ihan hienoimpia battlejähän on tämä maalintekijä veskari battle. Et ennenhän usein kun tultiin, niin haluttiin täältä siivestä jo ampua ja vieläkin käyttää. Mutta paremmat maalintekijät on huomannut, että tästä veska on niin hyvin sijoittunut, että tässä ei oikeastaan ole mitään kulmaa. Mutta jos sä viet sen vähän unorthodoksisesti tänne ihan lähes nollakulmaa, niin about näillä main veska rupeaa tiputtaa, milloin sulla aukeaa tänne etuyläseen kiekon mentävä aukko. Ja näitä tuli ennenkin, mutta etenkin tänä vuonna näitä on tullut tosi paljon. Se johtuu just tästä, että nollakulmasta voidaan rikut kohta kysyä, miksi näin. Mutta tässä nollakulmassa veskat nykyään tiputtaa just tähän asentoon ja silloin se aukeaa aina. Ja nykyään pelaajat on niin hyviä ampuu, että se riittää maalintekoon. Niin, tämä on tässä pari viime kauden aikana yleistynyt tosi paljon. Anton Lundellkin on pari kertaa jo tällä kaudella iskenyt sinne yläkulmaan sitä laukausta. Nyt voitaisiin, Riku, ottaa susta kiinni tässä, kun niitä maaleja tulee, niin miksi veskarit pudottaa tässä tilanteessa tuonne tolpan juureen? Niin, no tässä nyt puhutaan, tämä asento on se reva, mitä mä aina välillä täällä on viljellyt, RVH. Ja se idea siinä, miksi, no sanotaan ekasta, miksi näitä maaleja tulee, on se, että tämä reva, reverse-asento, niin sitä, se on ihan hyvä työkalu maalivahdeille, mutta siitä on tullut myös vähän jopa tapa. Että sinne mennään silloinkin, kun ei ole tarvetta. Ja mutta silloin, miksi sinne periaatteessa mennään, eli voidaan kohta näyttää tuossa sitten vielä uudestaan, mutta toi tilanne, mitä Pampi tuossa demonstroi, niin kun mennään, tuo hyökkäjä menee kiekolle, niin menee vähän pienempään kulmaan, niin todennäköisesti sieltä se kakkospelaaja, Eli sinä. Sä oot siellä todennäköisesti ajamassa maalille. Niin tästä asennosta, jossa tuut tosi lähelle maalia kovalla vauhdilla, mä pääsen helposti peittämään ne jäät siitä. Eli kun se tulee todella nopeasti, jos se tulee se nopea syöttö, niin mä oon siellä niin sanotusti ne jäät peitossa, pystyn pelaamaan aika tiiviisti tossa asennossa. Koska sehän on se yleinen, mitä aina puhutaan, että kunhan ei mene jäitä pitkin tai läpi se maali. Oliko se Riku ennen, veskat pelas vähän eri tavalla? Meinaan se yläkurma ei ollut silloin, kun mäkin pelasin aina auki, että veskat pelas vähän eri tavalla, oliko näin? Joo, että se on se niin kuin puhutaan Amerikoissa VH-sta, eli Sreva on RVH, niin tää oli VH, eli suomalaisittain pystypolvi. Mm. Eli oltiin tämmöisessä. Silloin se ei jäänyt enää auki näin. Että saatiin se etukulma vähän auki, ei anteeksi kiinni, mutta se tässä vähän, sä oot vähän lukkiutunut tähän asentoon. Sä et oikein tästä pääse niin sanotusti tonne, jos tulee se syöttö, niin sun on vaikea saada kääntää koko kropan tänne. Ja se on muutenkin sanonut, että se voiman tuotto on huonompaa kuin tuossa RVH-asennossa. Mutta tämähän on mahtavaa, että maalintekijät on huomannut, että veskat on vähän muuttanut pelityyliä, ne menee aikaisemmin, niin heti käytetään hyväksi.
Etukulma auki sinne. Joo, se todennäköisempää, että tämä on se maalintekijä täällä, joten sun pitää tähän varautua. On, siis se on no, totta kai, että se vaan kertoo ehkä tuosta nykypelaajien tasosta, että noita niin näkee enemmän ja enemmän. Koska laukaisutaito on niin hurja, mutta kyllähän se lähtökohtaisesti aina on, jos puhutaan, niin sä oot vähän huonossa kulmassa. Niin kyllähän tämä maalille ajava on se vaarallinen äijä yleensä. Tässähän on mahtava, niin kuin nähtiin noita klippejäkin tuossa, että kun pelaajat esimerkiksi Lundelki oli ihan täällä nollakulmassa. Ja jos se kaveri on siellä maaliin, niin Veskahan kurkistaa tälleen, on tässä asunnossa. Itsekin on joskus tehnyt, että se painat tästä tuohon Veskan kypärää ja se menee tuosta kypärästä. Ja näitäkin on niin kuin 50 maalia tänä vuonna NHL:ssä tullut. Eli oot käytännössä maalin takana, mutta sä tiedät, kun se on Tsubu, se työntää sen pää sieltä kypärää kautta sisään. Pystyisikö tuossa Veskari olla siellä niin kuin tolpan sisäpuolella vai pitääkö se kuitenkin kurkata siellä? Joo, kyllähän sä pystyt, että sehän riippuu sitä luvusta justiinsa, että onko se periaatteessa, onko se mahdollinen syöttöuhka, onko se tällä puolella. Niin silloinhan sä todennäköisesti oot vähän enemmän näin, että sä pääset pomppaamaan sinne linjoille. Mutta jos se on esimerkiksi enemmän siellä se mahdollinen syöttöuhka, niin silloin se on mahdollista. Mutta esimerkiksi tässäkin tilanteessa Bambi tuolla puolella raitinäijänä, miksei voisi olla pystyssä. Että sä siitä pystyy oikein niin kuin niin sanotusti tekemään sitä jammia tuolta vanhanaikaisena, koska se on sun rystypuoli. Kyllä. Mutta sitten päästäänkin siihen toiseen juttuun, että jos sä oot pystyssä, niin ollaan nähty tältä kaudelta esimerkiksi Auston Matthewsilta, että hän lähtee hakemaan tuolta laidalta, että tässä niitä tulee jäänuoliaisia, ja sittenhän se vasta hölmältä näyttääkin, kun ne menee puikoista maaliin. No niin, se, niin, anteeksi. Niin, sehän on tietenkin, että Auston Matthews tietenkin historian paras maalintekijä, että se pystyy tuosta lukemaan, että jos se Veska jää sitten kahden jalalla seisoo, niin se painaa kova jäitä pitkin. Jos ei se mene suoraan, niin siitä tulee loistava ribari. No, jos se sitten toi niin kuin demonstroitiin, Veska tiputtaakin, niin sitten se voi laittaa siihen etuyläseen kenkälaatikkoonsa. Kyllä, että tämä on se, niin kuin sanottu, tämä on sitä vähän sitä jatkuvaa kilpavarustelua, että kuka keksii seuraavaksi jotain. Että toi tässäkin näissä nähdään, niin siinä on nyt justiinsa siellä paikallinen Tuomas tuossa keskellä. Vähän enemmän vapaana, niin kyllä se maalivahti sitä lukee siitä, että okei. Siihen voi mahdollisesti tulla syöttö. No niin tosiaan Matthewsta aika hyvä toi. Ihan no-loopina painaa vielä. Peitto. Et. Totta kai nämä on vähän niinku, mitä nyt sanoisi. Totta kai näyttäähän se hölmöltä ja menee vähän helposti, eihän siinä mitään. No, mutta se on noin myös semmoisia, että se on vähän se valinta siinä pelin aikana, että okei, kun sä, Matthews on ehkä niitä ainoita, ei noita nyt hirveän moni tuolta heittele tolla lailla. Onko se, että pitääkö tällaisessa tilanteessa voisi kuvitella, tämä nyt ihan mutuiloa, mutta siellä pitää olla semmoinen volyymilauko, ja niin kuin Auston Matthewskin painannut sen 350 laukausta tältä kaudelta jotenkin, että hän saattaa kokeilla niitä nimenomaan tollasistakin. Tuskinpa saa, voi Torontossa on tietenkin, niillä on Tavares ihan NHL parhaita maaliedyspelaajia, että vaikka se ampuu tuohon, niin jos ei se mene suoraan, niin se tulee patioista yleensä tähän eteen. Ja Tavares on siinä sitten ihan maailman huippuun. Että se jäitä pitkin laukaus itse asiassa on aika hyvä tollaisessa myös. Mutta on Matthewskin painanut nimenomaan, siellä on se ton verran tilaa, toi riittää. Jätkät on niin tarkkoja ampuu, niin se menee. Tästä Revasta pitää vielä kysyä, koska noissakin maaleissa, mitkä nyt tähän meidän klippikimaraan valikoitu, niin siellä oli Husso, Korpisalo. Onko tämä enemmänkin niinku suomalainen tapa, kun sä sanoit, että ei, no ei paha tapa, mutta tapa? No joo, en mä nyt listä heidän piikkiinsä tätä nyt siis, että se on ainoastaan suomalaiset maalivahdit. Mutta kyllä meillä nyt esimerkiksi liigassa näkee paljon sitä, että aika turhaa sinne välillä mennään. Ihan niin kuin melkein maalivahti kuin maalivahti. Että siinä jotenkin se on vaan se, että jokainen jatkopeli mennään tolppaa sinne revaa. Sitten siellä vähän niin kuin jäädään sinne. Tässähän on hyvä huomio, eikö, jos sä mietit näin, että jos sä oot iso kaveri, niin siitähän sun olkapäähän on melkein ylärimmassa. Mutta jos sä oot vähänkin lyhyempi, 180 alle, niin sittenhän tänne jää valtavasti tilaa. Et esimerkiksi tämä Tampan valtava Veska. Vasilevski. Niin, sillähän on sitten, kato olkapää täällä, että eihän se mene. Mutta vähänkin pienempi kaveri, sinne jää tilaa. Ja tässä on vielä se, että silloin kun sä pelaat sitä isona pois, niin silloin sulla vähän se ponnistuskyky heikkenee täältä. Eli sen takia siinä välillä porukka on vähän niin kuin kyyryssä, että saadaan se paino tänne ja sitä kautta ponnistetaan paremmin tuolta. Alkaa tulla aika kuumakin tästä tekemisestä. Tulee. Hyvin pistät kroppaa likoon. No se on maalivahdit yleensä ainoat, jotka joutuu tekemään jotain. Vielä sen verran otan kiinni, että paitsi että on näitä, mitkä tulee sitten maaliin editse ja pitää ottaa sitä kulmaa kiinni, mutta nykyisin tulee ilman veive ja koitetaan laittaa niitä, niin kuin se taito on niin paljon maalin takanakin, että siinä on veskarilla aika paljon pitää katsella 360 joka suuntaan. Kyllä, joo. Ja tässä kyllä säkin nyt ensimmäisenä, kun se yleensä tulee täältä, jos Bambi tulee tuolta puolelta, sä oot vähän lukenut sitä mahdollista syöttöä. Kyllä. Eli sä et välttämättä odota yhtään, että sieltä tuleekin tuommoinen. Ja tässä on hyvä huomio, kun Pedarkki tuli, niin se tuli syötöstä ja se on itse vielä kaukana maalin takana. Mm-hmm. Sulla on lapa täällä jo. Että on Veskalle tosi paha. Jätkät on niin taitoinen, on kesyttänyt tuon pelivälineen, että se on, ennen huudettiin, että anna olla pelaaja maalin takana, ei se sieltä tee. No, ei auta enää, kyllä nykyään tekee. Ja sitten kun me puhutaan tästä kissa-hiirileikistä, niin kumpi tällä hetkellä on niin kuin edellä? Onko pelaajat nyt löytänyt Veskareista
jotenkin nämä heikkoudet, että tällä hetkellä veskarien pitäisi keksiä joku uusi juttu. Mitä mieltä te olette? No en mä tiedä, sitähän menee just kissahiirileikkiä. Yleensä veskavalmentajat sitten muuttaa, tulee tällainen, ja sitä katsotaan videolta ja vähän muutetaan, ja sitten taas pelaajat keksii siihen. Että vaikea sanoa, onhan taas niin kuin maailman parhaat veskat on parhaita ja parhaat maalintekijät on parhaita, että en mä tiedä, onko jompikumpi jotenkin edellä nyt. En mä jaksa, että ehkä se on enemmän justiinsa myös sitä, että kun se puolustaminen on periaatteessa tehty vähän vaikeammaksi. Mm. Eli siitä kautta ne maalimäärät myös on noussut. Mutta kyllä mä sanon, että tuossa on niin kuin näin niin kuin maalivahtin liiton edustajana, niin kun meillä vähän työsarkaa on, että millä me keksitään niin kuin tapoja nyt ruveta estämään maaleja lisää. Mut se, mikä ei voi debatoida, niin vedot on parantunut. On kyllä. Tarkkuus ja nopeus ja laatu, niin ne on ehdottomasti vuosi vuodelta parantunut.